asetu mukavasti paikoillesi. Voit sulkea silmäsi kevyesti. Ja keskittyä rauhalliseen sisään ja ulos hengitykseen. Kun hengität ilmaa sisään, pyri täyttämään keuhkosi kokonaan. Voit pidättää ilmaa hetken. Ja vapauttaa sen rauhallisesti. Anna sisään hengitetyn ilman venyttää keuhkojasi. Puhdas ja raikas happi virtaa suoniasi pitkin. Ja sydämesi syke rauhoittuu. Syvästä ja rauhallisesta hengittämisestä tulee koko ajan helpompaa. Lihaksesi rentoutuvat. Ja ne muuttuvat raskaiksi. Anna kehosi tukeutua kokonaan. Allasi olevaan alustaan. Pyri päästämään irti jännityksestä. Ja kehosi hallinnasta. Anna kehosi levätä. Ja rentoutua. Jatka rauhallista sisään ja ulos hengitystä.
omaan tahtiisi. Voit kuvitella, miten kehosi sisään virtaava happi parantaa, virkistää ja vahvistaa kehoasi. Jokaisella uloshenkäyksellä voit vapauttaa stressiä, ahdistusta, tai pahaa oloa. Voit visualisoida mielessäsi, miltä sisään hengitetty ilma näyttää. Ja puhaltaessasi ilmaa ulos, voit nähdä, miten stressi, erilaiset jännitteet tai ahdistus haihtuvat pois. Kun viet huomiosi mielesi tasolle, saat paljon erilaisia asioita, tunteita ja muistoja käsiteltäväksesi. Pyri pysymään tarkkailijan roolissa. Ja anna kaikkien näiden asioiden tulla ja mennä vapaasti. Voit kiittää mieltäsi kaikista näistä sen tarjoamista asioista. Ja vapauttaa sitten käsiteltäväksi tulevan asian, tunteen tai kokemuksen.
mikäli huomiosi herpaantuu. Voit aina palauttaa sen takaisin tähän hetkeen. Kuulemasi musiikkiin ja rauhalliseen hengitykseen. Pyri löytämään mielestäsi tyyneys. Ja tyhjyys. Kiireettömyys. Ja vapaus. Pysyessäsi tässä hetkessä ja paikassa. Saat osaksesi parannusta, keveyttä ja tasapainoa. Mielesi virkistyy. Kehosi toiminta paranee. Ja ajatuksesi ja tunteesi muuttuvat positiivisiksi. Sinulla on hyvä ja turvallinen olo.
lopulta on aika palata takaisin. Voit palauttaa keskittymisesi rauhalliseen sisään ja ulos hengitykseen. Tunnet, miten ilma virtaa sisään keuhkoihisi. Ja miten ulos puhaltaessa keuhkosi tyhjentyvät. Voit viedä huomiosi mielesi tasolta jalkapohjiisi. Voit liikutella varpaitasi. Pyöritellä nilkkojasi. Venyttää pohje ja reisilihaksiasi. Voit liikutella lantiotasi. Ja taivutella selkärankaasi. Voit pyöritellä niskojasi ja hartioitasi. Voit taivutella sormiasi. Ja pyöritellä ranteitasi. Voit venytellä ja haukotella.
ja aukaista silmäsi vähitellen. Tervetuloa takaisin.